Moikka moi! Mä ajattelin, että mä tänään näyttäisin teille mun arkimeikin, koska sitä siis on pyydetty ihan tosi paljon ja sitä pyydetään koko ajan lisää. Ja mä ajattelin tässä alussa ihan vaan sanoa sen, että mähän en ole mikään meikkitaituri, mä en ole mikään maailman paras meikkaa, mä meikkaan vaan mun omalla tavalla, enkä mä ole siinä itseasiassa mitenkään kovin hyvä, mutta tää on mitä mä teen mun meikkini ja näin. Et jos teitä kiinnostaa katsoa, niin eiköhän vaan aloiteta. Eli mä teen mun kulmat tällaisella Lumenen kulmapuuterilla. Se on tällainen, että varmaan kovin hyvin näe, mutta tässä on niinku kahta eri sävyä. Ja tässä on tällainen vaaleampi sävy ja sitten tässä on tällainen tummempi sävy. Ja mä ajattelin ihan tässä kertoa alussa, että mä ihan tarkoituksella teen, kun mä teen alta mun kulmat, niin mä teen sellaisen viivan niin kuin tähän, niin mä teen sen tarkoituksella silleen, että se on pitkä. Mutta mä en jätä sitä tietenkään silleen, mutta se näyttää tosi tyhmältä, mutta niin kuin mä pystyn paremmin hahmottamaan mun kulmat, jos mä teen silleen. Te tajutte kohta kyllä, kun mä aloitan. Sanokaa mun sanoneen, että meikki ei onnistu kauhean hyvin, koska mulla on kamera päällä. Jos mulla olisi kamera päällä, tämä meikki onnistuisi, niin toinen sille. Mut joo, mä tein tosiaan nyt tänne yhden kulman jo, mut se ei selkeästikään kuvannut, kun mä tein sitä, joten mä tein nyt tän toisen kulman tässä. Sano se, että tiedän, mä näyttäisin tosi tyhmältä, myöntäkää, mä näyttäisin tosi tyhmältä, jos mulla olisi vaan kulmat. Mä näytän joltain kalkkilaivan kapteelin mun mielestä, kun mulla on vaan kulmat eikä mitään muuta meikkiä, mutta heti kun mulla on eyeliner ripsari, niin mä muutun kokonaan. Mutta siis se on vaan tosi jännä, että miten se voi muuttaa ihmistä tosi paljon, että sulla on vaan niinku kulmat, ei mitään muuta. Ja sit mun piti vielä sanoa se, että jos teitä ei miellytä mun meikki, niin teidän ei tarvitse mulle tulla siitä valittamaan, vaan niin, kaikkia nyt ei vaan miellytä kaikki asiat, niin se vaan on. Ja mun ei ole todellakaan tarkoitus miellyttää tässä ketään. Vaan mä halusin vaan tehdä tämän tutorialin ihan sen takia, että sitä on pyydetty niin paljon. Ja mun oli sanoa, että eyelinerina mulla toimii tällainen Maybelline New York, joku tällainen eyelineri. Ja ripsien taivuttimina mulla on vaan joku tällainen HM:n vanha juttu, joka on jo ihan vääntynyt. Ja sit mulla ripsivärinä toimii Maybelline New York The Colossal Glow Extreme Volume. Ja siis tää on, tässä on niinku tällainen harja. Ja sit tää on ihan super hyvä ripsari. Joskus, eli peitepuikkoa, sitä mä käytän tosiaan vaan, jos mulla on tosi paljon finnejä tai jotain punaisia läiskiä naamassa, niin kuin nyt mulla on taas täynnä tällaisia ärsyttäviä läiskiä mun naamassa muuta. Ja tää on, mä en muista kenen tää on, mutta tää on tää Fit Me, tää, kyllä te ootte varmaan nähnyt, tai en mä tiedä, ootteko sitä, mut kumminkin niin tällä mä peitän kaikki niinku epäpuhtaudet tai sellaista niinku, mitä mä haluan peittää. Ja nyt mulla on jotenkin taas tosi paljon läiskiä mun naamassa. Yleensä läisket mun naamaan tulee siitä, jos mä oon ollut uimassa tai jos mä oon itkenyt. Ja oikeesti tätä kai pitäis niinku tuputella naamaan, mutta kyllä aina levitän. Mä en niinku sit kestää vuosina, kun mä oon tuputellut sen, niin sen takia mä levitän.
viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, on hulpuna. Mä en tiedä, mitä mä edes käyttäisin. Käytän vaikka tätä. Tää on Lumenen sävyssä 12 Wild Rose Lipstick. Eli villiruusu. Huulipuna mä käytän itse asiassa nykyään tosi harvoin. Mä en tiedä miksi, mutta mä en pitkään käyttänyt edes vielä huulipunaa. Mä oon jotenkin ollut laiska, mä en jaksa laittaa, mutta sitä on niinku se, että jos mulla ei ole huulipunaa ja niinku concealeri, niin mulla on kaikki nää muut. Eli aina mitä mä oikeastaan käytän joka ikinen päivä, jos mä meikkaan, on kulmat, eyeliner, lipsari. Joskus huulipuna, joskus concealer. That's it. Eli tällainen on mun arkimeikki. Jos tykkäsitte, niin laittakaa peukut ylös. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja me nähdään taas ensi videossa. Hei hei! Okay.